Velofinancen toimitusjohtaja Jouni Hintikka, teiltä tuli tänään tilinpäätösraportti, niin kerrotaan alku, että miten teidän vuosi 2019 meni? No 2019 meni vähän kaksijakoisissa tunnelmissa, eli H1 meni odotusten mukaisesti noin 30% kasvussa, ja sitten koko vuoden osalta päästiin vähän heikomman H2 osalta, niin tuonne noin 19% kasvuvauhtiin liikevaihdossa. Joo, haluaisitko vähän avata, että mitä tekijöitä tässä oli taustalla, että se kasvuvauhti sitten hidastui toisella puoliskolla? Loppuvuonna erityisesti näky tietenkin Suomessa kuluttajalainsäädännön muutos, eli käytännössä ei niin aggressiivisesti oltu tuolla markkinoilla hakemassa uusia asiakkaita hinnalla kuin ehkä kilpailijat. Tässä näkyy meidän lainavolyymissa ja kautta myöskin tuotoissa. Joo. No, tälle vuodelle sitten ohjeistatte kasvavaa liikevaihtoa, mutta liiketulos laskee, niin haluaisitko avata, että mistä tämä kasvu sitten tänä vuonna tulee ja miksi sitten liiketulos taas laskee? No H2 ehkä nyt hyviä asioita, jos otetaan myöskin mukaan, mitä viedään tietenkin iloisesti tälle vuodelle, niin on meidän uusien markkinoiden, KV-markkinoiden Puola, Tanska etunenässä kasvu ja näyttää, että se vauhti vaan kiihtyy, tulee tuomaan liikevaihdon kasvua tänä vuonna ja toisaalta uskon, että yritysrahoitus on hyvässä kasvuvuodessa niin kuin oli koko viime vuoden. Eli meillä käytössä yritysrahoitus kasvoi noin 60% ja sitten vastaavasti noin KV-markkinat noin vajaa 90% viime vuonna. Tosiaan mainitsin pikkusen siitä, että Suomessa viime vuonna on kilpailutilanne kiristynyt, niin onko se jatkunut tilanne samankaltaisena? No ainakin nyt vuodenvaihteessa tammikuussa, niin vielä ei oikeastaan mitään ollut näkyvissä, että se siitä hirveästi ainakaan heikkeni se kisa, että kisa on kova kuluttaja-asiakkaista ja saa nähdä sitten, että miten se tässä vuoden aikana tulee elämään, kun tuolla ehkä muuallakin havahdutaan, että kuinka paljon se asiakas oikeasti maksaa. Mennään sitten tälle teidän KV-markkinoille, se kuitenkin on se tulevien vuosien kasvua juuri, niin mitäs näillä eri avatulla markkinoilla tällä hetkellä tapahtuu? No tällä hetkellä niin ehkä konkreettisesti sanotaan Puolan päästä, niin Puolassa meillä hetkellä on 5 ihmisen tiimi jo tuolla Danskissa, se on kasvanut kovaa vauhtia, eli käytännössä ensimmäinen ihminen Danskiin palkattiin maajohtajaksi elokuussa ja nyt on 5 ihmistä jo siellä ja täällä Helsingin toimistolla on kaksi myöskin puolalaista. Eli käytännössä kasvu on siellä on ollut hyvä ja ollaan vahvistettu tiimiä sen mukana. Muista markkinoista mitä? Muista markkinoista niin aika lailla askelmerkeillä mennään, eli Tanska, Saksa, Ruotsi, niin tulee hyvin perässä ja uskotaan, että tulee tuomaan oman kasvunsa. Ei niin merkittävää varmasti vielä tänä vuonna, mutta niin kuin me tuossa ohjeistuksessa myöskin vähän jo vihjattiin, niin uskotaan niin näkyvän tuossa 2021-2022 vaiheessa hyvin. Eli vaatii vielä omistajilta kärsivällisyyttä odottaa, että nämä kasvustrategian hedelmät rupeaa siellä kypsymään vasta sitten. No joo, ei H1:llä vielä varmasti kannata niin sitä odotusta täysin ainakaan luoda. Joo. Tosiaan viime vuonna tiedotti myös tästä, että saitte instituutiosijoittajan alustalle, niin jos yleisesti menee tästä prosessia, että minkälainen homma näitä sijoittajia saada, koska se kuitenkin teidän pitkäaikavälin kasvun kannalta on aika keskeistä, että saatte lisää tämän kaltaisia sijoittajia. No se on, oikeastaan voisi verrata yrityskauppatilanteeseen siltä osin, eli instituutiosijoittaja, niin heille ei riitä se, että me ollaan täällä Suomessa finanssivalvonnan valvoma tai listattuna jossain listalla, vaan käytännössä haluaa tehdä DD:n, haluaa katsoa omistajan taustat, yhtiön hallinnon, YMS-asiat. Ja käytännössä sen jälkeen myöskin haluaa analysoida koko meidän lainakirjan koko historiasta, jonka jälkeen he tekevät sijoituspäätökset. Siinä mielessä se on semmoinen hyvä ryhdin paikka ja nähdään. Ainakin sitten ovat tosissaan, jos sen päätteeksi päättyvät sitten ja päätyvät sijoittamaan meidän alustan kautta. Kiitos Jouni haastattelusta ja tsemppiä tähän vuoteen. Kiitos.